Tuliko sulle no show? Ei se mitään. Tiedätkö mitä? Mennään katsoa koneelta, miten tää lähellä.fi toimii. Järjestöt voi laittaa tietonsa sinne ja sit ei tuu no showta. Okei. Mennään. Istu vaan alas. Järjestö. Ilmoita toiminnasta ja tapahtumasta lähellä.fi-palvelussa. Palvelu on maksuton ja sitä on helppo käyttää. Varmista näin, että kohderyhmäsi löytävät järjestösi toiminnan piiriin. Ilmoita siis lähellä.fi.